Siitä painaa vaan sitä virtanappia, niin se alkaa kuvaamaan. Ei vittu tuolla! Oi, kiertoreitti. Oi vittu juurakko! Ei vittu! Onneksi tää kohta loppuu. Ui suot! Mennään ja katsotaan. Oi, onko siinä oikeat opasteetkin? Mieti kun siinä on... Oi että, no niin. Gengeelahoa! Mikä? Mikä niin? Mä en tiedä! Mulla on ihan vitun pieni vaihettama. Mikä? Ei! Se vaihelaatikko slippaa taas. Se rinkula pyörii siinä. Anna vähän kaasa. En anna enää. Mä vaan kiristän sitä. Oi helvetti. Vittu mä mietin, että ei nytkö se hajosi. Vittu miten löysellä. Voi ei! Ihana. Oi vittu. Laitat redlockia siihen vaihelaatikon ympärille. Pois. Kukaan nuokin. Eikö niin, ei kai tosta mihinkään pidä kääntyäkään. Ei kai, kyllä se jossain vaiheessa kääntyi. Kai tää muuttuu joskus oikeaksi poluksi. Siis kyllä mä olettaisin, koska tää ei oo mikään latu, tää on maastopyöräily- ja retkeilyreitti, jossa oli kuva... Oi! No niin, siinäpä kesti kauan. Aha. Aha. Jaha. Tää on ihan vitun kovaa. Niinpä. Mun yksi vaihe ei toimi, onkohan se vääntynyt sertaas? Se on vääntynyt sertaas. Voi vittu mitä romuja! Okei. Sinne meni se. Vittu! Mulla on ne kaksi just optimeinta vaihetta paskana. Ihana GNG. Miten tää nyt tolleen? No, en tiedä, paskaa. Homma single speed. En! Single speed mopaketju. No siis, sitten kun mä kyllästyn tähän, niin joo, mutta ei vielä. Vielä riittää varaosia. Ui. Ahaa. Ei vittu, ja heti muuttuu tämmöiseksi kun lähdetään tänne pitemmälle. Totta. Voi ei. Nyt ois pitänyt vaan mennä vauhilla yli.
Hyi helvetti! Ei! Ei helvetti. Raju reitti. On. Wow! Oho. Oho. Aika kovaa. Wow. Missä me niinku edes ollaan? Me ollaan niinku jossain ihan perseessä. Vittu, mä oon pitkäuska ylös. Ui! Se oli vähän raju. Mä niinku hyppäsin sieltä sivusta ja osuin niinku renkaan reunalla siihen toiseen kiveen. Ihme ettei hajonnut mitään. Vittu miten rajua. Ui! Mun sormet on ihan paskana kun tulistaa. Mulle tapahtuu Saurinin syndrooma kun ei oo pulsus. Sun tersi on ihan ruskea. Hyvä. Vettä. Totta. Tämä on vettä. Tää on kyllä niin raju tää reitti. Hetkinen, minne? Eikö meneekö se tuonne? Ei vittu! Se menee sinne. Ää! Onko Siia ekosis? Siihen aikaan siis mäki lähtee, ei tykkää. Me ei kaasua! Vitun sikaa, saatana! Mihin vittuun tää menee? Ei! Ei! Mitä? Sekin vääntyy! Häh? Sekin vääntyy! Sitten. Tuokin ratas. Miten ne noin? Onko se chain linenin koska? Tuo toimii. Nää kaksi alinta on vääntynyt ihan paskaksi, kato niitä. Oi! Vittu! Oi! Menit ohi! Oi vittu! Kyllä tehot riittää. Mulla on vähän siinä. Ei! Mun kengän nauha on auki ja se melkein meni tonne väliin. Ei! Koska on... Äkkiä liikkeelle, mun lasit huuruuntuu! Minne vittuun tää menee? Se menee johonkin. Ajat tosta. Ennen. Kuinka syvää se on? Niinku millisekunnin meinasi ajaa ja luulen, että näin sen tosissaan. Hämäys. Liikaa tehoa. Voi ei! Tän ihan vittumainen paska tohon laskeeseen. Ei vittuita paskaa! Vittu että lenti mun päälle sinussa, ai saat! Anteeksi! Hyi saatana! Tie! Vittu miten syvää, hyi vittu! Ui! Tuo ei kuulostanut hyvältä, mutta kai se on okei. Mun sivuseinä hittas kiveä ja se vaan raapasi tosi äänekkäästi. Mä aloin jo. Mutta alkaa pikkuhiljaa riittämään tämä. Joo, kyllä tää kohta varmaan loppuu. Siinä se on! Wow!
Jee! Selvä. Oh!